Jos mulla ei olisi ajokorttia, jos mä en ajaisi autoa, että vaan Timo ajaisi autoa. Timo pääsisi milloin vaan illalla, kun lapset menee nukkuun, se pääsisi hoitelemaan sen kaikkia asioita ja pääsisi treenaamaan ja muuta. Mä varmasti kokisin sen niin kuin epäreiluna. Mä tykkään siitä, että just kukaan ei häiritse mua jossain puhelussa tai jossain jonkun asian hoitamisessa. Autossa oleminen on mulle ehdottomasti sellaista omaa aikaa. Mä kuuntelen tosi paljon musiikkia. Ja se, että autossa on hyvät kajarit, niin se on mulle tosi isossa roolissa. Jos ei olisi autoa, niin mä joutuisin kyllä luopumaan tosi pitkälti omista harrastuksista. Mulle auto on aina ollut vaan semmoinen yksi tärkeä osa mun elämää, jolla mä liikun paikasta A paikkaan B. Nyt kun on ollut tuore kuski ja on saanut kortin aika vastikään, niin auton merkitys ja arvo on kyllä muuttunut isosti mun elämässä. Se edustaa mulle semmoista kyllä vapautta ja sitten semmoista pientä, luksus on ehkä väärä sana, mutta semmoista tiettyä arjen nauttimista. Mä oon täysin kartalla siitä, että paljon mun auto maksaa vuodessa, niin mun itse asiassa tosi moni tuttu on myöskin siirtynyt sittemmin B-autoilijaksi. En oo käännyttänyt mitenkään tai muuta, mutta kaikki on ollut ihan silleen, että oho, toi oikeasti toimii ja toi oikeasti tosi helppoa. Kun arki ilman autoa olisi kuin skeittilauta ilman renkaita, niin arki ei rullaisi.